Viikon huippukäyttäjä. Onks Jukka Hauta-aho linjoilla? Kyllä. Missä päin sä asut itse? Klaukkalassa. Klaukkala. Se on siinä Nurmijärven holleilla. Kyllä. Hevostalleja ja kokoomuksen äänestäjiä. Ei Kyllä kai. Niin. Kiinnostaisiko sinua budjettilisäys 200 € esimerkiksi? Kyllä. Erittäin hyvä. Onnittelut nimittäin sopivasti sattuu, että semmoinen sulle on varattu täältä. Mihin sä et työntää tämän 200 €? Tai vetää? No niin, kun mä lupasin Twitterissä, niin mä tuon teille puukengät. Kengät. Sä oot ihan tosissaan. Joo. Oot sä jokinlainen puukenkä fetisisisti vai ei? Mitä sieltä Hollannista muuta Niin, pystyy tuomaan? tulppaaneita ja... ja avaruuskakkuja, kun ei saa tuoda. Niin, nimenomaan. Puukengät, sukupuolitauteja tai sitten tulppaaneja, niin mieluummin ehkä puukengät. Näinpä. Vahva tunnelma. Mutta tää on ihan mahtava. Tää on kyllä paras käyttötarkoitus pätäkälle niin sanotusti.